Tämä on erittäin hyvä päivitys ja uudistus. Tänne on nyt tullut tänne Aleksin myymälään Belkinin tämmönen panssarilasin asennushärpäke. Ja mä meinasin nyt näyttää teille, että miten tämä tapahtuu. Tämähän on siis jo varmaan 10 000 kerta, kun minä tämän teen. Niin tämä ei ole sen hankalampaa. Eli suihkutetaan tätä. Ja Alkoma Hallilla minä sitten tämän, sillä ei naarmut kyllä niille ei mahda mitään, mutta kaikki muu säise kyllä lähtee pois. Nyt kun se on putsattu, niin me voidaan vähän laittaa näitä tänne. Ja nyt avataan sitten Belkinin panssarilasi shitti. Otetaan täältä tarra. Tämä välivaihe on ihan uskomattoman tärkeä ja isketään se ihanasti tuohon. Ja sitten otetaan täältä homma auki. Katsotaan, että ne on tuolla sivussa. Sitten me isketään tuonne noin ja noin. Sitten otetaan täältä auki. Ja nytten täältä lähtee tämä. Isketään juttuihin. Ei muuta kuin suljetaan härpäke. Kas näin. Ja nyt hauskin vaihe, eli otetaan täältä kiinni ja ihanasti kivasti vedetään. Nyt kohta sitten täältä paljastuu oido. Tämä pois. Ja nyt tässä vaiheessa niin minä sitten katson, että onko siellä ilmakubla. Ei ole ilmakubla. Jos ja kun tarvitset panssarilasia tai se pitää päivittää, niin tulet vaan tänne C&C Aleksille. Maksaa 25 € ja menee 5 minuuttia ehkä. Alle, jos on oikea henkilö hommissa.